Tampereen kuuluu uutisia, sanoja sanoja. Päätimme kanava 7:00 kaikille Säkkilän alueilta asuville suomalaisille. Ihmisten ohjelmassa esiintyy yleensä Säkkilän suunnitelman laulaja ja soittaja. Olet tervetullut tilaisuuksiin silloin kirkolla. Sunnuntaisin kello 10:00 ja illalla kello 18:00. Toivomme sinulle ja perillesi hyviä ja siunattuja hetkiä ilman heijastimen parissa ja viikossa. Nyt paljonmaan sanomaan sen. Thank you.
achieve slightly efficient offshore deflections. We welcome you here, and you just heard Nina Hanna and Ron singing a song. And I just appreciate their singing. I think it was just the song itself had a very powerful message. My name is Nina Andrew. I am now working at the First Pentecostal Church as a church-based evangelist, and I welcome you to our show. Well, come on, monta erilaisia ongelmia, mitä tässä maailmassa on.
mutta on vain yksi syy, miksi maa on nyt on. Eli jos me lukeetään ensimmäisen Mooseksen kirjassa, se sanoo siinä, että se alkoi Aaronista. Se alkoi siitä, että Aaron syntyi. Ja tässä sanotaan Roomalaiskirjan 5. luku 12. jäis sanoo, sen tähden, niin kuin yhden ihmisen kautta syntyttiin maailma ja synnin kautta kuolema, niin kuolema on tullut kaikkien ihmisten osaksi, koska kaikki ovat syntiä tehneet. Ja sitten sinne 19. jäis sanoo, sillä niin kuin yhden ihmisen tottelemattomuuden kautta monet ovat joutuneet syntiseksi, niin myös yhden kuuliaisuuden kautta monet tulevat vanhustaksi. Se oli tämän yhden ihmisen kautta, että synti tuli maailmaan. Aaronin kautta tuli se synti. Kun me oltaan syntynyt, meillä on se synti se, että niin se on jatkuva polvesta polveen. Justiinkin, kun sinä syntyy, sinulle tulee sinun isänimi. Ja sinun isä oli sen isänimi. Ja se nimi jatkaa. Niin se on sama kuin synti. Se menee polvesta polveen. Mutta Jeesus, hän tuli. Ja hän oli se, kuka otti meidän, antoi meille se tilaisuus vapautua tästä synnistä. Sana Roomalaiskirjeen 3:23 jäi, että siellä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta aina. Tätä on kaikki syntiset ystävät. Ei ole yksikään, joka ei ole syntynyt. Minä olen syntynyt. Mä otan kaikki syntynyt syntyyn. Mutta Jumalan sanoo, että mutta Jumala osoitti rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meille edestämme. Jumalan lasuttava luoja on rakkaus. Hän rakastaa sinua, ystävä, niin paljon, että hän haluaa, että sinä tulisit hänen luokseen. Hän ei halua, että yksikään hukkuisi, mutta kaikki tulisi ihan kaikissa maailmaan. Valmiiksi Jeesus tuli. Jumala rakasti meidät niin paljon, se lähetti ainutlaisen poikansa sinun vuoksi ja minun vuoksi. Sano myöskin, kun me jatketaan, että Johanneksen kirja 14. luku 6. jae. Johannes kirja 16. luku 4. jae. Anteeksi, 14. luku 6. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö muuten kuin minun kautta. Jeesus on se tieustava. Hän on se valo. Se tässä maailmassa on niin paljon pimeyttä. Jeesus on se valo. Se on se tie, se on se totuus. Niin monet ihmiset etsivät tänä päivänä jonkunlaista totuutta tai jotakin tarkoitusta elämään. Niillä ei ole tarkoitusta. Mutta Jeesus sanoi tässä, että minä olen tie, totuus ja elämä. Ja ei kukaan tule isän tykön muuten kuin minun kauttani. Jeesus oli se, joka sovitti tämä tie meille. Se tuli, että mä voisin saada tänä ihan kaikkina elämään. Se oli yksi sellainen pieni sanoma tai sellainen kertomus, jota mä kuulin. Ja se oli pyörästä miehä se. Tämä on vaan sinne esimerkki, kuinka Jumala on rakastunut meille niin paljon. Että se oli tämä yksi mies ja hänellä oli yksi nuori poika. Mä olin kävelemässä, mä haluaisin mennä kavut ylitte toisella puolella. Ja
Hän oli kävelemässä ohi yksi iso sehe, semmoinen metsäroki tulemassa hänen vastaan. Ja tämä mies näki, no, en ole heti ennen luonnistaa, mutta hän oli tavannut niin istuva toisella puolella. Hän sanoi, hei Martti, hei, kato minua. Hei Martti, pitkästä aikaa toinen, lähti juoksemaan toisiin tytön. No, en ole ollut huomannut silloin, että tämä roki oli tulemassa. Ja kun tuo mies katsoi, kun hän oli sen poikassa vielä, se näki, että se roki oli tulemassa liika nopeasti, että sen ystävä, kun oli tulemassa niitä vastaan, olisi häipynyt siihen roki alle. Se, mitä se teki, jos se otti sen poikansa, niin se heitti sen poikin siihen roki eteen. Ja sen poiki jäi siihen roki alle, ja se ystävä pelastui. Ystävä, se on saman kuin Jeesus tuli. Kun Jumala, kun isä, niin taivaallinen isä antoi oman naisen poikansa. Jeesus tuli. Se oli siinä. Se tuli. Se oli siinä auton alla. Se otti kaikki meidän syntinsä. Mutta ystävä, se syy siinä tulee, että jos et sinä ota vastaan tänne. Tänä pelastuksen sanoma. Sanotaan niin, että kun Martti heitti sen poikansa sinne auton alle ja sen ystävä katsoi. Se katsoi ja nauri, että voi Martti, mitä sä puolesta teet? Voi että minä olisin vaan ottanut kiinni sitä rakia. Minkälainen tunne ystävä sinulle, jos tänään olisi sinun poika auton alle? Eikö vähän tulisi vähän semmoista, että ai, nyt on suutu, että eikö sä näe, että minä rakastin sinua tullut aina? Tuomu aina sen puheen. Ystävä, Jeesus, hän rakastaa meitä niin paljon. Hän huutaa sinulle ystävälle, sinä, joka on petetty. Sinä, joka oli kaikki elämänsä on hyvitty. Se on mittoinen elämässä. Herra sanoo, että rakastan sinua. Se vastaus on sinulle mitta. Otatko sinä Jeesuksen vastaus tänä pelastuksen vastaus omassa elämässä. Mutta kuinka Herra sitten voi tulla meidän elämään? Mä sanoin roomalaiskirjassa 10. luku 9. jae, sanoin, siellä, jos sinä tunnustat suullesi Jeesuksen Herraksi, ja uskot sydämessä, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinun pelastut. Ystävä, sinun suussa sinulta tunnustaa, että Jeesus, että hän on Herra, että hän on kuolleista herättänyt, sinulta uskoa Herraa. Ja sitten sanoo tässä, viirustuko ensimmäinen maa, että koska me siis olemme uskosta vanhuskaksi tulleet, niin meillä on rauhaa. Siellä on rauhaa Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Mutta ystävä, usko on se aivan. Sinun pitää uskoa Herraa. Sinun pitää uskoa, että hän kuoli, että hän ylös nousi. Hän haluaa antaa sinulle. Hän haluaa antaa sinulle pitästä. En mä tarkoita maallisessa rikkaudessa, mutta mä haluan, että hän haluaa antaa taivaallista rikkautta sinulle. Ei tarvitse nyt elämää. Hän haluaa antaa sinulle tarkoitus sinun elämää. Hän haluaa sinulle. Jos te olet tyytyväiset meitä, että me etsii jumaloita joka paikasta, me yrittää joukaa, yrittää
jos jollakin tavalla perustuu, ne yrittää jonkin tavalla etsiä jonkinlainen tarkoitus niin elämässä. Mistä mä sen tässä sanassa? Ja se vastaus. Mä en sanonut sitä. Ja sinä otat vastausta, mitä hän tarvitsee sinulle. Oletko sinä, kun se Pekka, kun Martti löi sen poikan sinne autamaan meitä. Mitä tarkistaa? Mitä sä teit Tuomas tehdä? Ai kyllä sinä olet tähän nyt. Sä teit mitään nyt, että et sä pitänyt tehdä sitä. Mä olisin vaan tehnyt ottanut kiinni terapiaa. Tiedätkö, että mä pelkään kuin jumalattomana? Niin mä otan vastaan hänen pelastuksen sanomaan. Mä kuulin sitä. Se on sama. Se on sama. Herra, se voi päättää sun sydämestä. Se voi päättää, se voi päättää sun tarkoitusta. Ja luulen, kaikki on varattu rahaa. Ystävä antoi tuo sinulle. Toivotko sinä, että kaikki on turhaa? Onko sinun perhe? Onko sinulla on mitään perhettä? Onko ne kaikki hänet pois? Onko sinun lapset enää kotona? Tuntuuko elämä yksi? Nykyään niin monet avioerot ja äidit ja isät lähtee kodista pois. Lapsilla ei ole enää äidit ja isät näin. Mä oon joutunut hautaksi. Mä oon hengellisellä tilalla, mä otan arpana. Mutta kun Jeesus tulee meidän elämään, me voidaan pitää lapsia. Herra, voit tehdä jotakin sinun elämässä, ystävä. Mä voin antaa tarkoitusta sinulle. Jos sä lukenut tänä sanaa, et sä voi olla sitä kysymättä, että voiko tämä vaikuttaa minulle? Se luottaa, että kaikki nämä teko, mitä Jeesus teki, hän paranti minulle. Monet viivaakin poistu vastaamisesta. Ystävä, se on sama Jumala tänä päivänä, kun se on pieni, ja se on sama Jumala kaikisesti. Otan vastaan tämän elämän sanan. Elämän tie, jos on pitkä tie, se on pitkä tie. Mutta Herra, hän haluaa antaa sinulle ystävän. Tarkoitustansa elämän tiesä. Ja se tarve on niin pitkä. Sinun kukolle nyt minun kanssa tässä. Jos sinä haluat vastaa Jeesus sinun omaa elämäsi, kukolle minun kanssa tässä. Taivaan minun kanssa. Minä pyydän, että sinä antaisit minun sinulle. Minun sinulle antaisin. Herra, tule. Asu minussa. Herra, minä haluan tänään ihan kaikilla tavalla. Minä haluan tämä tarkoitus. Jumala, tule asu minun elämässä. Anna minulle tämä elämä. Ja elää kaikilla elämä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Ystävä, jos saa rukoilla tänään. Soita jokulle, joka koskevaisille tai sä voit soittaa meidän seurakunnille. Ja puhua meidän pastorille. Ja sano jokulle, mitä sä oot tehnyt nyt. Tämä sarva laulu, tämä se ryhmä laulu, laulaa. Siinä se puhuu, että kuinka joku on löytynyt elämässä se rakkautta. Mutta ne huomaa, että nyt on tarkoitus. Ystävä, jos sä rupeat puhumaan sillä, että se elämä, sillä on tarkoitus. Kiitos tälle. Thank you.
13.30. Sama ohjelma tulee uusintamaan sitä seuraavana perjantaina kello 20.30, siis kyllä. Tilaisuudet siihen kirkolle ovat sunnuntaisin kello 10 ja 18 illalla. Kesäaikana on iltatilaisuus kello 19. Tapaamisiin, siis näissä merkeissä, poikatamisiin oli Jumalan suuri.